Se se vaan on sillä lailla, että tässäkin maassa sitä on paljon mälsää. Ei sitä tarvitse edes paljon kavereilta kysellä, kun vaan viittii vähänkin tsiikata ympärilleen. Kaiken maailman törpötkin ne luulee olevansa vaikka mitä, mut ei ne oo ku emmetimoisia sössöjä vaan. On sitä ollu enneskin nuija sotia tässä maassa, mut olispa taas nuijalla töitä, ja hyvä olis saada muijallekin töitä. Itsessä ei oo niin väliä juu. Tässä maassa on niin huonot liksat, että nälkä on aina vieraanamme. Mut eipä onneksi jano päässy vielä yllättämään. On sitä tässä yksi ja toinenkin sentäs jotakin nähny. Voi olla, että vielä käydään ulkomaillakin. Ettei sitä nyt tarvitse ihan tulla silmille hyppimään.